suuri ikäluokka oli valtionuoto, viimeinen. Se jätti yön kuiskauksen, ja niin kävelen vetelehtien metsissä, kylväen unelmien siemeniä, kuin runontekijä, jolla on Jumalan yksinäisyys. Tuohon mäken puhallan ruohon toivon, tuohon puroon ja sitä suojaavaan pihlajaan, istutan äänen, joka on keskeneräisten sanojen alku. Sammutan ajan, niin kuin pimeys sammuttaa valon. Annan ajan rikkoutua kuin munan, tulevaisuuden muuttua menneisyydeksi. Ja ohitseni lentävät linnut, jotka tuntevat etelän meret, ja ovat kuin rakastavaisten jäähyväisiä viimeisen junan lähtöhetkellä. Muisto kiteytyy, jää kirkkaaseen suolahelmeen rypistyvään otsaan. Älä raavi siihen haavaa.